eteenpäin. Kaikki onhan ne pitkään aikaa tänä päivänä. Tänä päivänä olleet Latvala Samilla pieni aamulla jotain ongelmia. Sikä ikäli seitsemänneksi. Toiseksi viimeiseksi siinä alkuperälähdössä nyt on saatu kuntojoukkojen kerran vähän asioita laitettua kuntoon. Mutta sitten saatu tarpeeksi. Riittääkö sokeet kahden joukkoon C-finaalissa? Varmasti oli semmoinen hetken tyytyväisyys olla tuossa C-finaalissa, mutta nyt on tehty uudet pujet, uudet tavoitteet. Ja samaa voisi muista sanoa Koivusen Teemu Sovarokuljettaja, joka on ottanut pelkkiä lähtövoittoja, mutta tuossa semifinaalissa hän oli sitten kolmas. Ja se oli Teemulla tuo ulkoradan hakeminen ja tuolta parissa semifinaaleissa sehän uusittiin. Se oli Teemulle semmoinen pieni akilleen kantapää. Ja kai vielä sukonautoa pois oteta vai laitetaanko vaan sitten Petre, vähän niin kuin sanoo naapurin poika, ja näin vaan laitetaan paremmin, hyvä näin. Eli Supon Mikakin kukkaan pääsee. Ei ole Mikalla ihan lyhyt reissu ollut, kun on tänne Tampereelle tullut ja Kaanaa. Se ei saanut torniolainen kilpailija, eikä kyllä siinä metrejä tulee ennen kuin tänne on perille päässyt. Latvala Koivunen, Tukkulaassa, Sammalissa Helene. Ja sitten mennään, mitä tekee Tukkulaassa. Ykköseksi se on siinä ja siinä, ja nyt on poski, mihinkä Koivusella nojata, niin tämä tuoli Koivuselle, tuoli pirullinen paikka edellisessä lähdössä, ja kolmas paikalta lähtee Räpylästä, se on Suppo, joka siellä pyörähtelee, ja näin kärki kaksikko karkaa kakkospaikalla, on tosta tosiaan Teemu Koivunen, ja 131 Santeri Kulmala kärjessä kolmas paikalla toinen nousi, ja Koski. Paikalta löytyy Mika Kupongeli, joka pyörähti pystyy jatkamaan huihai tiiviläisiä tässä vaiheessa, kun on paikalla Latvala siitä paikalla. Santeri Kulmala kärjessä, ja tässä rupeaa pikkuhiljaa jo miettiä, että tekeekö Pellon ja Harjun sitten nousee joka finaalista aahan ja vielä ottaa sen korkeimman kruunun. Nyt on ongelmia Teemu Koivusella. Jotakin röpötystä on ja se antaa uutta uskoa Janne Laakso kolmospaikalla kilpailijalle numero 149 mustalippu ja mustalippu. Ja kun finaalissa saat mustan lipun, olet arvottalla maalisi ja lähtösi kiimeinen. Eli tarvonen vaikutus ja mitä kuuluu on sanottu paikassa. Tämä on kiimeinen ja tässä jatkaa kolmantena. Ja vaatta saavuttaa aivan heittämällä otettu kiinni. Ja se on taas kauppaa tuo viimeinen ja toinen nousia paikka. Ja tuleeko sitten ongelmia Kulmalan laitteeseen? Nimittäin käy hyvin hitaasti tässä vaiheessa. Ja se saattaa sitten ottaa mahdollisuuden Janne Laaksolle. Ja näin siinä käy. Kulmalalla syntyy laite ja kakkospaikalle nousee Laakso. Ja Suppo nousee kärkeen. Ja nyt on karkeloihin tullut vielä Koski mukaan. Ja Koski lähtee saman tien heittää verkkoja vetellen. Sieltä yritettiin ulkopuolelta tuosta liitua. Ja nyt tullaan ruutulipulle vajaa 100 metriä. Ei riitä, kun kyllä paikka. Ja oli taistelu ja teetilaa. Menivät sitten Suppo ja